No niin, ja levyarvostelut jatkuvat. Seuraavana on kyseessä englantilainen, hyvinkin klassista brittimetallia, hyvinkin tukeva bändi. Sanoisinko näin, että yllättävää on se, että kyseistä bändistä en ole ennen tätä ensimmäisen levyn kuuntelua oikeastaan niin tiedet oikeastaan mitään. Mutta nyt kuitenkin kyseinen bändi on tullut kuunneltua tämä levy ja voi sanoa, että olen erittäin yllättynyt, miten näin hyvä bändi on jäänyt niin kuin oikeasti ihan täysin kuuntelematta. Tämä uusi levy varsinkin kyseessähän on bändin nimeltä Cree Lang ja levy on This Heaven Land 2023. Cree Lang on tehnyt useamman. 2021 tuli Black Harvest ja 2019 Woolland Rides. Se on semmoinen juttu, että tämä bändi on pakko ottaa uudelleen kuunteluun. Varsinkin tämän uuden bändin, tai tämän uuden levyn jälkeen. Grillan on tosiaan brittiläinen Stoner Doom-yhtye, joka perustettiin 2017 Lontoossa. Ja tällä hetkellä ovat allekirjoittaneet sopimuksen semmoisen hyvinkin pienen, tai sanotaan suuren levy-yhtiön kuin Nuclear Blast Recordsin kanssa. Ja uudimmasta levystä, eli tästä This Heaven Landista, niin levyhän on siis uskomaton. Siis tämä vuosi on ollut stoner rockissa, black metallissa, rockissa, hard rockissa, kaikissa niin uskomattomia levyjä, että esimerkiksi tämäkin, tämä This Heaven Land, jossa on biisejä. Niin on kyllä erittäin laadukas levy. Eli klassisen brittiläisen heavy metallin ystäviä varmasti lumoaa tämä levy. Lontoossa tosiaan muodostettu Grillan, joka esittyy Stoner Doom vaikutteista, sanotaanko eräänlaista myös Bulk metal kauhukonseptilla olevaa heavy metallia. Kohtauksen asentamista poe eettisen puhutun intron jälkeen riffi asteisen The Forest Jerk on ihan Iron Maiden henkinen, täysin oikein suunniteltu, asiantuntevasti esitetty biisi ja ilmaisu kyllä tulee niin kuin siinä läpi ja esimerkiksi vahva laulu on laulaja Tom Templar, joka todellakin muistuttaa äänetään ehkä sellaista kuin Saxon vokalistia, eli Beef Bufordia. Soundi on raskas, myös Hammond-urkuja on tässä mukana, eli John Fright koskettimessa. Hammond-urut on jollakin tavalla tuo heti tyyliin heavy metallissa tai yleensäkin sanotaan nyt klassisessa metallissa, eikä hard rockissa, niin semmoisen tuulahduksen 70-luvusta. Hurmaava riffi saa voimansa varsinkin tuossa biisissä Mountain Throne, joka on hymninen ja nyrkkiä pumppaava headbanging biisi, eli semmoinen just tuonne heavy fanin unelmabiisi. Toistaiseksi niin hyvin kuin esimerkiksi New Wave of British Heavy Metal, niin esimerkiksi Mountain Throne tai Ancient Ways ja myöhemmin vampyyrinen Oceans of Time esittelevät todella tämän Grillungin parhaimmillaan. Riffit on huimia, heilutaan sitten melodiallisten, koukuttavien, mutta erittäin loistavien riffien ja soitannan paris. The Ancient Ways saa myrskyn varmasti livenä esteettömältä ja huipalta kuulostaa varmasti tämä The Ancient Ways. On varmasti livenä parempi kuin näin kuunneltu. Maxine on erilainen biisi, ehkä joukkomiellyttävä semmoinen sleet rockari, joka on tiukasti konseptissa. Witch King on taas hyvä ja hienoa Ringlandissa, että ne ovat todellakin
erilaisia biisejä ja pojat antavat kyllä yksityiskohtaisesti ja mitäkin jokaisen biisin kappaleen rakenteisiin, niin on sellainen 70-luvun, sanoisinko, Uriah Heep tyylinen soundi. Ja varsinkin tämä biisi On War Sorrow alkaa semmoisella kirkkomaisella urkusysteemillä ja sitten semmoisella syntikoilla, ennen kuin se lähtee sitten semmoisen stoner-rockin jyrällä liikkeelle. Ja tämä tosiaan tämä laulu vangitsee ja kiinnittää huomion surusta ja kaksi iloista laulua. Lyrikat herättävät tietyn mustavalkoisen linnun ja muistuttavat aika paljon niin kuin, juuri tätä Pimp Bofardia. Mutta sitten loppupeleissä mielettömän hyvä monin tavoin, esimerkiksi One War Sorrow avainkappale, bändi olisi voinut helposti tuota, niin, tehdä tästä vielä hieman paremmin, mutta se siitä. Sen sijaan, että he pitävät tota hillityssä kuosissa esimerkiksi bassot ja rummut, esimerkiksi Joseph Cast ja Matt Wiese vastaavasti ruokkivat vähän niin kuin tulta ja sytyttävät paloja ja lietsovat liekkejä ja kannustavat muinaisia tuhkaan takaisin voimakkaaseen elämään. Esimerkiksi Song of the Stones, soitto on hienovaraista, tunnelmallista, mieleenpainuvaa, tolkkien henkistä akustisella fripperillä, eli yksinkertaisella rytmeillä. No sitten Hunters in the Sky, no tulee mieleen Slim Litsin tapainen druidien ruokkima, laukaisee semmoiset erittäin loistavat edellä mainitut riffit. Ocean of Time on oikea eepos kaiken päätteeksi, mutta sitten Magnus, sitten Styx on sitten siinä tulossa pääasiassa itse. Vanhat hyvät biisit perustuu tällaiseen samanlaiseen rytmiin kuin Ocean of Time. Puhdas, välitön klassikko. Vähän samanlainen, nälkäinen biisi kuin Don't Fear, eli The Reaper. Ja jos uskallat näin metaforisesti, jos sanon, jos uskallat poikki ja yli valtavan räjähtyneen nummen ja päätät sukeltaa tähän pakanamaan tyyliseen musiikkiin, astut pelokkaasti ympäröivän metsän latvuksen aavistuksen ylitse, muista suunnitelmasta jonkinlainen polku takaisin normaaliin elämään. Etet tietoisuus kauniin puiden ja naisen lumoaviin haltioiden sulosointuihin. Eli kyseessä on todella loistava levy ja minä annan tälle Grillan lövylle, eli tämä Heathen Land, niin minä annan tälle 4/5. Minä todellakin tykkäsin tästä ja suosittelen lämpimästi niin kuin monellekin. Nyt puhutaan, että tässä ei ole siis örinää eikä semmoista, että on todella kaunista. Voisi sanoa, että stoner, doom, metallia, mutta myös voin sanoa, että on jollain tavalla hiivaa sen sitä 70-luvun raikkautta, Hammond urkuneen semmoista rockia. Todella yllättävä levy, mutta Greenland ja This Heathen Land 4/5. Kannattaa kuunnella. Kiitos ja jatkamme kohta lisää.